Okei, tämä on Minecraft-video. Täällä jälleen Sakari. Viime kerralla kun pelattiin, näytettiin vähän kavereiden kanssa, että minkälainen tämä Minecraft on, että mitä tässä voi tehdä. Nyt aloitetaan tämä oikea Let's Play, eli pelisarja. Tämä on siis ykkösosa. Ja on vähän aikaisemmin pelannut, että on käynyt kaikki Sepän taloa kattoja silleen. En ole silloin vielä ajatellut, että voisi tehdä videoita, tai Minecraftista videoita, mutta nyt olen ajatellut itse tehdä niitä ja olen nyt vähän käynyt eri paikoissa. Ehkä pari kylää löytynyt, ehkä yksi, en tiedä. Aika vähän kuitenkin. Mutta mennään nyt pikemmittä puheitta tähän pelaamaan, etsimään kaikkia juttuja. Että koska vähän tuossa viidakko joita on jo kaikki sänky ja semmoiset valmiina tässä Minecraftissa nyt. En ole sitten mikään Jopin arvoinen pelaaja, että en ole semmonen hyvä Minecraftin pelaaja, mutta kuitenkin vaikka on pelannut puoli vuotta, niin on mulla puoli vuotta ehkä kokemusta, mutta ei se kuitenkaan nyt niin paljon. Jopilla on paljon enemmän sitä kokemusta, niin ihme, jos se ei ole minä. Mut kun täältä ei löydy mitään paikkoja. Voi vitsi. Ainakin, no käydään tää viidakko läpi. Viidakostakin voi löytyä jotain. Käytetään nyt tätä puuta. Se oli ainut puu, mitä käytetään. Tää ei oo kivaa täällä viidakossa. Pitää vaan hyppiä tälleen. Okei, nyt pitää vähän syödä. Näköjään. Mut kun tämähän on eka... toi kuuluu mun puhelimesta toi ääni, että... kuuluu mun puhelimesta toi ääni. Joku lähetti jonkun viestin varmaankin. Okei, mut kuitenkin. Elikkäs... Joo, joku lähetti viestin, että ei ihme, että jos kuuluu tommonen ääni, mutta ei kai se haittaa. Ootas. Niin, että en tee tästä videosta hirveän pitkää, että ehkä joku 6-4 minuuttia. 4 minuuttia voi kuulostaa aika vähältä, mutta on ehkä nyt vähän. Tai sit 5 tai 6 minuuttia, sekin on se toinen juttu. Mutta kuitenkin. Katsotaan nyt vähän, että minkälainen tulee. Ehkä se 5 minuuttia on semmoinen. Eihän kaikki teekään hirveän pitkiä videoita. Tai kyllä jotkut tekee esimerkiksi se EdSpeaks, mutta ei se haittaa kuitenkaan. Höpötän vähän ehkä muista näistä videoiden tekijöistä, mutta ei kai se nyt haittaa. Alkaakohan tulla yö? Näköjään alkaa tulla yö. Täällä on vähän pimeääkin. Näkyyköhän videolla tää? Täällä on Pumpkin. Mr. Pumpkin. Onkohan se muuten se kurpitsa? Hui, pelkäsin, että se on creep. Ei oo tosissas tää peli. Tää peli kyllä huijaa. Tää peli huijaa. Onks toi kaivo? Näyttää vaan kaivolta. Tyhmältä kaivolta. Täällä on hevonenkin. Kiva tavata. Mennään nukkumaan nyt. Täällä on yö. Täällä on kiva tämmönen paikka. Okei, taas tuli tommonen ääni. Okei, käydään nukkumaan. Okei, elikkäs aloitellaan. Okei. Kiitos, että katsoitte. Muistakaa tykätä videostani ja kommentoikaa. Myös tilatkaa kanavani. Ja se on moro.